Tänään ja huomenna sydän sanoo mä otan sut vaikka loppuista maailmaa. Iso sut takana istutaan yhtä korkea, sä tiedät miksi vaivaa. Tavan muiden tuijottaa tänne mukaan niiden kaana. Sulla kaksi josta nirvanaa. Siis loppuun asti on sun rinnallaan ja niin kauan kuin hengittetään sun maailmaan. Mä aion olla sun häni, kunnes kuolema erottaa. Sun täytyy luottaa kun sä saada hirveitä raidaa sukaan. Olla sun häni, ikuisesti sun puolella. Jee. Takolkel olla poltamas paras. Ei tänne pääse muuten kuka ottamas saras. Rovat alavat sana miksi mimin. Chili on yhtä villi, jonka jalat menee samat tavalla mitä sydän sanoo. Onko jotain tähän hienoa kun mun suuta kuivaa. Sitä ei tarvii muuta mun jakoperät. Tää niin kauan kun. Siis kiitti kun katsoit tätä videota. Toivottavasti tykkäsit LBS Suomi TV. Tää oli sulle omattu. Kun sä osasit ihan sairaasti, hienosti laulaa. Siis oikeasti. Ja toivottavasti tykkäsit tästä. Ja mä lauloin tän. Ja joo, tiedän mun ääni on vähän ruma. Mut moikka!